Joo, tervetuloa katsomaan keskimääräistä jonkin verran pienemmän budjetin luontodokumenttia. Tämän päivän jaksossa lähdetään tutustumaan metsiemme lättähäntäiseen premium-jyrsijään, eli majavaan. Joo, mennään. Ei varmaan siitä majavan ulkonäöstä tarvitse sen tarkemmin käydä nyt läpi, että se on vähän kuin laittaa saukon ja semmoisen laudanpätkän blenderin ja mitä sieltä sitten tulee ulos, niin se on suunnilleen sen näköinen kaveri. Majavathan tykkää tosta vedestä jonkin verran. Mä en nyt täältä mitään vesistöjä löytänyt, mutta mä kävin tämmöisen kuplaveden ostamassa tuolta Lidlistä, niin voisin tällä vähän demonstroida, että miltä näyttää tuo majavan elinympäristö. Tolleen just jos vettä on, niin se voi siitä tykkää, se voisi tuossa pulikoida. Majavathan on kovia rakentamaan. Ne tekee semmosia patoja ainakin. Ne padot sitten jotenkin niinku reagoi sen veden kanssa. Mulla on tässä tämmösiä oksia, voisin näillä vähän näyttää, että se majava just näitä keräilee ja sit se laittaa niitä just tälleen pinoon. Ja sit tolla on niinku joku merkitys sille majavalle ilmeisesti. Se noita jotenkin sitten. Noita patoja tekee just tolleen ja siinä on joku juttu. Sitten vähän noista majavan luontoisista vihollisista, niin niitähän ei tuolla vedessä oikeastaan ole. Ellei nyt joku lahna sitten vedä pinnan alle. Mut ei silleen muuten varmaan mitään hätää majavalla siellä. Ihan hyvin siellä pärjäilee kyllä. Voisin tässä seuraavaksi majavan sulavaliikkeistä uintia vähän demonstroida tässä omalla keholla, että miltä se oikein näyttää. Suunnilleen tuolta varmaan. No nyt meni kuulkaas jännäksi. Löytyi nimittäin tommonen katkennut oksa tosta maasta. Tää on varmaan majavan jyrsimä oksa. Tossa näkyy, kattokaapa. Tossa näkyy hampaanjäljetkin tossa. Ei ole varmaan kaukana majava. Lähdetään kattoo jos löytyy. Shh. Mä viskoon vähän vettä tonne lisää, jos se houkuttelisi sen majavan paikalla. Ne ei varmaan noihin puihin hirveän korkealle kiipeä, mutta kuten ollaan aikaisemmista jaksoista opittu, niin luonto välillä yllättää. Paras se on katsoa nämä kaikki latvotkin läpi. Ties vaikka olisi. Joo, nyt kävi semmonen homma tossa, että mulla pääsi vähän hiki tulemaan, kun tossa ryömiskelin äsken. Ja ajattelin, että se on ehkä kaikkien kannalta parempi, jos lopetetaan tää jakso tähän, ettei nyt vaan kävisi mitään.